Kronos ja 12 Tontokka Valjo. Ensimmäisen lähdöstarttiin starttiin ja 100 metriä. Lähtö hyväksytään kaksi West Coast Sun hyvin liikkeelle. Sen erinalla neljä Stone Logan aivan ulkoa vahvasti liikkeelle kahdeksan Eline Duo. Se havittelemaan karikki paikkaa ja pääsee johtoon, kun kaarrutaan ensimmäistä kaarretta. Kaksi West Coast Sun jatkaa nyt johtavan takana toista rataa ensimmäisenä neljä Stone loukan Logan. Kolmas sisällä yhdeksän Bouncing Hill. Toisessa parissa ulkona kymmenen Ida Glitter. kolmas ulkona kolme Jumba Hossa, kolmatta kiertää viisi Detroit Cena, ja sisäradalle kääntää nyt neljänneksi kolme Jumba Hossa. Takasuoraan mennään ja numero kahdeksan Elini avaa puolikkaan aikaan 16.0. Ihan reipas avaus on puolitoista kerrosta matkaa ja viisi Ditoi on kiertänyt johtavan rinnalle takakaaretta mennään. Johtavan takana jatkaa kaksi West Coast The Sun, sitten sisäradalla on kolmantena numero yhdeksän Bouncing Hill, sen takana kolme Jumba Hossa. Nilja Stone on toisessa parissa ulkona, kolmannessa ulkona 10 Iida Glitter, karrotaan etu suoralle 11, Made in Shade on neljännessä ulkona, viides ulkona kuusi South East the King ja etusuoraan tullaan. Ja kärkipaikalla jatkaa numero 8. eli ne on viisi Detroit Cena ja tuhat metriä aikaan 17,519 toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Viidennessä eli viimeisessä sisällä juoksee seitsemänä. Lucky Luke Sisu. Kärki kaksikon takana toisena sisällä kaksi West Coast Sun, rinnallaan neljä Stone Island, Logan ja tallikaaretta mennään 800 metriä matkaa maaliin, yhdeksän bouncing hill kolmas sisällä 10 Ida Glitter, kolmas sulkona, neljäs sisällä kolme Jumba Hossa, neljäs sulkona, 11 Made in Shade ja viimeinen pari seitsemän laki Luke Sisu ja kuusi sautiest King. Ja viimeistä kertaa mennään takasuoraan. Kahdeksan eli ne duo viisi, ditoi tseena, rintarinnan ditoi tseena, itskee pressin päälle, kolmas puolikas kärki kaksikolle 17,5. Hyvässä kirjassa on myös 10 Iida Glitter, kun kärkipaikka vaihtuu viisi, ditoi tseena, kärkeen kun viimeistä 500 metriä käynnistyy. Johtava rinnalle hiilostamaan 10 Iida Glitter. Twitter. Tämän takana on kirissä puolestaan 11. Made in shade. Runsaat 300 metriä matkaa maaliin 10 niillä glitter on saamassa yliotetta numerosta 5 Detroit China kaarutaan loppu suoralle. 11 Made in Shade on kärki kaksikon takana ja yliotteen saa johtavasta 10 Iida Klitter, kun 150 metriä matkaa maaliin. 11 Made in Shade tulee ulkoa ja lähtee haastamaan sisällä vastaa vielä 5 Ditoi Cena. 10 Iida Klitter sisältä tulee uudemman kerran 5 Ditoi China, ei kuitenkaan ehdi kontrata. Kolmanneksi 11 Made in Shade, ykköseksi 10 Iida Glitter.